Eikäs moi taas. Nyt tais on kolmas viilakkaus, mitä se tais sanoo. Mä en välttämättä oo nyt niin hirveen piirtäjä tällä hetkellä, mut mä pyritän kuitenkin olla sellainen iloinen nytten. Joo, ne jotka on lukenut blogi, niin tietää, että tositettiin eilen. Ja sitten muutenkin tässä on kaikkea muutakin negatiivista. Meidän koulussa on hoidettu tällä hetkellä, niin kuin mä aikaisemminkin kerroin täällä tubessakin. Mutta se nyt tarkoittaa sitä, että mä joudun käymään lukioni toisessa paikassa. Onneksi sitten kun koulu muuttaa, niin jossain vaiheessa sinne. Ei mä muuttaa ainakin Tapiolaan. Tai se on kyllä Kilossa, mutta se on niinku Tapiolan tilais. Kyllä mä mieluummin vihreissä kävisin, kun tuolla Kilon tiloissa. Tai ne on Tapiolan tiloja, mutta ne on Kilossa. Jotenkin jännästi, mä en tiedä miksi ne on näin. Kun reitti jopa mukaan, mulla menisi vaan nyt sitten koulumatkaan 9 minuuttia. Täältä meiltä sinne koululla. Kun taas mulla menisi viheriin about puoli tuntia, koska mä kävelen about Kilson tuonne bussipysäkille. Mut siltikin on sellainen olo, että kyllä mä nyt mieluusti käyttäisin sen pidemmän ajan koulun menon. Et kyllähän tää koulumatka lyhenee älyttömästi. Se 30 minuuttia onkin yhtäkkiä vain 10 minuuttia. Ja kyllä se tosi paljon vähenee, mutta 10 toisi voi olla pidemmän koulumatkan takia, että pääsen tuolla käymään. Niin, no ei siinä muuten, mutta kun toi viheri on ollut mulle paikka, jos mulla eka kertaa ollut hyvä olla. Että siellä eka kertaa mut hyväksyttiin sellaisen, mitä mä olen. Ja siellä ei ole kiusaamista tai mitään, niin vähän tosi surhaiset menettää paikka, joka on tosi tärkeä. Se on vähän nyt tuli tää erokin, ja sitten nyt joutuu vielä vaihtaa sen kouluun muualle. Ihan kun mun yksi tosi tärkeä osa elämästä olisi nyt päättymässä. Ja se on vähän että pitäisi aloittaa tosi halusta. Että kyllähän siellä Tapiolan lukiossa on muitakin ihmisiä kuin meidän koulut. Mä en tiedä miten ne sit on järjestelty, että näkyykö meidän lukiosta ollenkaan niitä tapiolaisia siellä vai miten. Kyllä mä ainakin haluaisin pysyä meidän porukassa. Mä vaan pelkään, että mua katsotaan kauhean negatiivisesti siellä. Kyllähän siellä varmaan on kaikkialaisia erilaisiakin ihmisiä, mutta kun mä oon tosi epäilemään kaikki ihmisiä kohtaan. Tänään olin ihan normaalisti koulussa ja näillä näkyviin pääsen kurssissa läpi vihdoinkin. Jos vaan kokeisin, kun huomenna olisi psykan koe. Ja sitten ylihuomenna se ruotsin koe, sen jälkeen mulla olisi ihan odottomasti vapaata. Mä vaan pelkään, että mä vaan jään angstaa himaan ne vapaapäivät. Kun mä tässä nähdään ihmisiä, mutta sitten kun mä kysyn ihmisiltä, niin ei niille koskaan käy. Mutta sitten kun niille käy, niin sitten se vaan menee siihen, että mä vaan oon himassa ennen kuin tehdä mitään. Ja se on jotenkin tosi häiritsevää. Koska kuitenkin mä haluaisin nähdä ihmisiä, mutta sitten yhtäkkiä kun mä olisin, niin mulla ei vaan voimia tehdä sitä. Mä en tiedäkään tiedä, mikä mua täältä kastuu eniten. Kyllä se varmaan on se, kun nukitettiin. Mä kuitenkin saan pysyä sen elämässä. Sanoa sen ystävä. Ei saa vaan sitä samaa, mitä se oli sitten. En mä tiedä, jotenkin. Parisuhde muuttuu ystävyydeksi. Ei sillä voi mitään, mutta
Sinänsä niin kun mä oon ihan vitun surullinen tilanteesta. Sinänsä mä oon niin kun onnellinen sen puolesta, että jos sit niitä alkaisi voimalla paremmin, tai niin kun, jos se nyt tulee, sit aina mä oon onneksi, jos ei se enää ole mun kanssa. Kuitenkin haluan, että se on onnellinen. Tosin mä oon semmonen vitun katkera paska, et mä tiedän, että joku tykkää siitä, niin mä varmaan olisin valmis heittää sitä jollakin helvetin pesusienellä. Ja varmaan vaan alkaisin katkernasta alkaamaan, ettei vaan niille tulisi mitään. En osaa päästä irti. Jee! Mä muuta yrittää ottaa itteni aikaa. Ja se on ihan persästä. Sitten kun tänään on ollut ensimmäinen sen päivän sinkkuna, niin sitten siellä tulee joku ulkomaalainen jätkä, joka menee laittamaan, että olisimme parisuhteessa keskenään. Mä en ymmärrä, mikä siinä on, että yrittää... Ja sitten jos tunnekin jotain ihmistä, ja sitten vittu lätkäset sinne, että sä oot parisuhteessa sen kanssa. Niin mitä järki siinä on? Jos sä kuitenkaan et oikein seurustele. Vai onko se sitten, että se olisi joku merkki, että olette seurustele sitten yhtäkkiä teillä joku hieno virtuaalinen suhde tai jotain. Ja... En ole myös puhunut sille koskaan vasta. Olen ehkä joskus saattanut jos sanoa sille niinku vastaan, kun tyyliin, että hän sanoi jotain, hei, how are you? Niin on nyt varmaan vastannut sitten tai jotain, mut niinku toi, että lätkästään, että olet parisuhteessa, on niinku sen, what? Ja en tiedä, se on varmaan sitten joku merkki sit, että kyseinen henkilö tulee olemaan ikisinkku tai jotain, koska ei niitä naisia noissa saada. Ja nyt pitäisi olla joka munaa kysyä ja tällaista. Sitten toinen mun Facebookissa yli 100 lukematonta viestiä, mä en tiedä, niitä saattaa olla ihan 200 tai jotain. Sitten ihan älyttömästi, mä halusin vastata kaikille, mutta yksinkertaisesti ei voimia siihen. Ja plus varmaan 80%, eli 90% on just niitä, jotka vaan epätoisesti haluaa jonkun itselleen. En sano, että ennen kuin itse joskus ollut tosi epätoivoinen ja miettinyt ihan samaa, mutta nykyään vaan tulee sellainen, että en ehkä enää etsi ketään yhtä epätoivoisena kuitenkin, kun on saanut ihmisiä, joita on halunnut, niin ei mun tarvii olla niin epätoivoisena alkaa, että nyt tarvii jonkun, vaikka mä vihaan kyllä sinkkuutta, mä vihaan olla sinkkuna. Ja se mä oon vihannut sinkkuut siitä asti, kun mä menin yläasteella. Mutta eka kertaa seurustelin vasta silloin, ennen lukion kakkosin kesällä. Nyt vaan pitäisi yrittää pysyä positiivisena ja iloisena ja hymyillä kaikille ja olla, ettei olisi mitään ikävää. Koska kyllähän asiat voisi olla vielä pahemmin. Mutta kyllähän tässä on esimerkiksi kaikkea, että mä en näe mun sisaruksia välttämättä vuosiin. Mä en tule koskaan enää näkemään koiria. Ja semmoista kaikkea. Ja sit kun miettii, että mä saattaisin oikeesti... Lätkästästäkin mun kokonaan välit, siis sen ainoan. Ja mulle kuitenkin on tärkeää se, että mä tiedän, että kuitenkin välittää musta. Se oli nää tavoittas, kun mä vaan mietin, mitä mä tässä sanoin. Sitä voi tietää se tunteen, kun oikeasti haluaisit mennä jonkun jalkaan, vaan ulisee, että pidä mut, älä hylkää, älä jätä, kaikkea tällaista sittiä. Ja sit vaan tekis niin paljon mieli, mut sit kun tietää kuitenkin, että se olisi väärin, ja että kun toista ei saisi painostaa sellaiseen, vaikka mä kyllä se eilen kymmenisin, kun mä vaan yritin painostaa, mut... Kertokaa mulle, miksi ihmiset on niin vaikeita
Miksi me ei voida tunne elää? Sillä on kyllä tunnettais mitä jo elättäis vai? Tai miksi ihmiset kaikki, miksi kaikki ei voisi olla helppoa tai miksi kaikki on niin vaikeeta aina? No, mä voin olla ajatella positiivista tällä hetkellä. Mä olenkin sähkö tällä hetkellä toiminnassa. Ja koska nyt mä pääsen koneelle ja mun ei tarvi mennä kavereille yöksi tai mitään. Jotain positiivista. Sitten tässäkin tilanteessa vaikka. No yksi ihminen nyt vielä alkoi puhua mulle enemmän taas. Siis tän eron jälkeen. Ja mä tiedän, että siis tähän katkera kanssa. Mut sitten nyt. Askissa tuli viime ajan ihan vitusti kaikkea paskaa. Tai nyt ei vitusti, mut kuitenkin tosi inhattavaa. Että anat tuli nälvimään, tuli syyttelää. Niinku, eiks ihmiset tajuu, että jossakin tilanteessa vaan kannattaisi toisen antaa olla rauhassa, koska onko se niin coolia mennä nälvimään haukkumaan, tai no, puhua edes totuuksia silloin, kun tietää, että toisella oikeasti on vitun paha olla. Ja mä myös osaan sanoa pois tässä koko as, koska ei sit oikeastaan ole mitään muuta kuin haittaa suurin piirtein. Kyllä siellä tulee onneksi positiivisiakin juttuja. Mun negatiivisiakin tulee niin paljon. Mä nyt toivon, että ihmiset jättäis vähän aikaa mun askinkin rauhaa. Ja ja kyllä nyt ihmiset tietää, miltä tuntuu, jos ihminen jo tarkastaa, niin jättää. Ja tuntuu siltä, että pitää jättää joku tosi rakas paikka, joka sulle merkitsee älyttömästi, niin jättää se pois sun elämästä. Siis et sä näytä jotain tärkeitä ihmisiä välttämättä vuosiin. Tai että ne jotain ystävät välttämättä enää koskaan. Ja tällaista. Niin kyllä mä nyt toivon, että täällä ajutte mun tilannetta. No, ei mulla nyt asiat huonosti oo. Mut ne vois olla kyllä vähän paremminkin ja mä toivon, että pari viikon päästä mä voin ne vähän paremmin. Et nyt mä vaan yritän hymyillä ja olla positiivinen ja siitä se elämä on. Se vaan potkii perseelle. Mulla on ollut hyviä hetkiä ja oon kiitollinen niistä kaikista. Ja taipan, että ne hyvät hetket ei loppu siihen. Ja mä taipan, että teilläkin on hyviä hetkiä paljon. Haluan, että tekin olette onnellisia. Että kyllähän tätä paskaa kaikille sattuu. Ja joille sattuu paljon enemmän, joillekin vähän vähemmän. Mut sen ei pitäisi elämään hirveästi niinku murentaa. Tai no riippuu tietenkin mitä käy. Mut mä toivon, että jokainen löytää sen onnen ja jokainen löytää se, mitä eniten haluaa. Että mun mielestä olla sinänsä tosi onnellinen. Että mä sain sen ihmisen hetkeksi, mitä mä halusin ihan helvetisti. Ja et sit kaikki vaan ei ole nyt niin ikuista kuin haluis. Ja sit kuitenkin, kun mäkin on jo kyllä vielä sen verran nuoria. Sitten on vielä niin henkisesti pentu, ettei mitään rajaa. Joo. Eikä mä vaan sit lopetan tän tähän. Yritetään kaikki pysyä positiivisessa vittu syksy tulossa. Tai no se on jo tullut. Se on varmaan vasentaa vähän kaikki ja saa kaikki ansiisimmat. Mutta yritetään kaikki pysyä positiivisina. Et miettiä, että mitään kaikki voisi olla vielä paskemmin. Joo. Ootte tärkeitä. Moikka!